No niin, hyvää iltaa minunkin puolestani. Tuossa Madolle sanoin, kun kävelin ohi tuosta laihuttamisesta, miten mustat vaatteet keventää olemusta, mutta jossakin se raja menee. Tiedän sen henkilökohtaisesti. Ollaan näitä aika säästeliästi näitä akkarikeikkoja tehty. Mä oon poikkeuksista meistä itsestä ollut aina ainakin tosi mukavia. Vastaanotto on kyllä ollut ihan ok, toivottavasti tekin pidätte. Lähdetään tuolta Hämeenlinnasta liikkeelle. Tarina ja seuraavassa tässä on tarina suomalaisen miehen downshiftaamisesta. Kai te tiedätte, mitä tarkoittaa downshiftaaminen. Kansainvälinen merkitys on sillä, että jätetään vähän työhommia. Vähemmällä ollaan perheen kanssa enemmän. Vietetään semmoista terveellistä elämää, nukutaan hyvin. Mutta kun suomalainen mies alkaa downshiftaamaan, se rupeaa ryyppäämään vaan aivan helvetistä. Ja tässä laulun päähenkilö on tehnyt sitä hommaa kyllä johon varhaisesta nuoruudesta lähtien jääden sinne kammariin äidin seuraksi. Perustuu tositapahtumiin ja menemme nyt Polvijärvelle 70-luvulla.
taisteli itkien. Nyt viina veisi voiton. Äiti saapui huoneeseen. Valituksen kuullessaan hän vaiti katsoi huoneeseen. Palman kalpeaan veti verhot ikkunaan ja otti tuulin alleen, kun poika yski, verta otti alleen. Seuraava siirrymme raskaan autoilun maailmaan. Tämä nimetään Rekkamies. Kuka tietää mitä on sinissä vesissä? Tuhansia metrejä aaltojen alla olen usein. Voisin olla siellä kaikessa rauhassa talojen kanssa.
Kyllä. Sitten onkin tää, mulla on tämmönen polikka ihan järjestyksenpitoa varten täällä. Täällä langetan ja toimeenpanen rangaistuksia. Ei vaan, tää on ihan sen takia, että jos tuuli yltyy tässä, niin se on tämmönen pulikka täällä, mutta mä en näe mitä lukee tuossa lavussakin sanotaan. No niin, siinä se on painoa. Ai niin, tässä... Joo, en mä uran tässä vaiheessa enää kyllä aio enää lähteä siihen. Siinä meni niinku semmonen niinku tuoreus se teki siihen. Tiedä mitä se momentti. No, minä keksin muu. Tää seuraava on laulu tällaista paatuneesta henkilöstä. Tää löytyy Kylmätila-levyltä. Se on kappale ja tää hyvä ihminen. Kulvain onnettomuutta kylvää suuressa armossa.
Voi kiitos teille. Joo, ei se mitään, tässä vähän vitsaillaan vaan keskenään. Vielä. Kyllä, kyllä. Ja vitsa oli tuolla arvoisa yleisö. Jari Huttunen, kitara. Jarkko Pedasalmi, kitara. Niin suursi, bassokitara. Seppo Pohjolainen, lyömäsoittelija. Tämä seuraava biisi on yli 20 vuotta vanha, ja silloin kun tämä Tuomalan Tomen kanssa tehtiin tämä, niin tälle naureskeltiin, että joo joo, joopa joo, vesi nousee, jäätiköt sulaa. No, valitettavasti tässä on nyt näin käynyt. Ei naureskella enää. Tämä nimetään Itku pitkästä ilosta. Pian vedellä peittyy maan,
Kiitoksia teille. Ja aplodit Siro Nainille. Sitä odotellessa soitellaan vielä muutama laulu. Tämä seuraava kappale, niin tämä on semmoinen yleisyyslaulu kotikirurgialle. Koska näin on, jos hammas täytyy poistaa, ei välttämättä tarvitse mennä hammaslääkäriin. Tästä on totuuteen perustuva tarina seuraavassa, jonka sanotaan, että se kirpistyy tämmöiseen, niin kuin, tai tulee semmoinen punchline, joka on selkeä sulkavaa. Se on sulkavaa, että kotoisin sanon, mikä tässä tulee. Sepolla on sulkava yhteys ja meikäläiselläkin on pieni mapa nuora sinne. Terveiset sinne ja turimi. Okei. Tänne vetään Nyt on mies. Kaikki siellä. Hyrki. Mulla on kahvipokissa pikkasen jalua, että mä saa sitä, kun sä oot sillä lattia, kun sä maha eessä. Mä koitan nyt kuitenkin.
Mitäs minä sanon? Mä aina vähän voin, ettei vaan sattuisi. Kyllä se on sitä. Tuossa alkuun oli... Alkuun oli puhetta tuosta mustasta vaatetuksesta ja sen laihduttavasta vaikutuksesta, niin tässä on nyt sitten... Seuraava biisi on... Kertoo mustista vaatteista, mutta vähän toiselta. Mies mustissa. Mies mustissa. Tässä on Jarkko Martikaisen loistava teksti. Tämä nimetään Surupuku. Oikeutta enemmän vain nähdä.
Downs! Seuraava laulu on samalta levyltä kuin tuo edellinenkin, ja siinäkin on Jarkko Martikaisen. Loistavat sanat. Tämä tehtiin 2000-luvun alussa kertomaan Joensuun skineille muistuttamaan, että myös meidän kansasta joku on lähtenyt joskus pakosalle kodistaan. Tänne tulee ihmisiä ympäri maailmaa. Osalla puhtaat johdat bussissa, osalla ei. Tämä on semmoinen kuvitteellinen evakkotarina, joka toivottavasti koskaan ei toteudu. Tämä on nimeltään Lumassa kahlajat. Niitä ihmisiä, joilla koronan aikaan säästyy rahaa ihan helvetisti. Me edustamme sitä persaukista vähemmistöä. Ihan sillä vaan, että meillä on tuolla Mega Kuusinen
myös se paito jäi ennen kaikkea, tuossa puhuttiin, että silloin tietää kaiken rakkadollista, niin Mega tietää kaiken Jappa Tuomisesta. Kysykää häneltä mitä vaan, samalla kun ostatte paitoja tai saunamittoja tehdä, miten vaan. Ja samalla kiitän Rahkosen Mikko, joka tuolla... Mikso, missä se Mikko? Missä Mikko? Hyvä Jarkko, just. Palveluammatissa ei saa sekoittaa. Liikerin puolella. Ei se mitään, mä sentään laulan väärin, vaikka mulla on sanat edessä. Mut Mikko Rahkonen. Meidän kaikkien rakkauden kohti. Kai Hiltunen ajaa bussia, pitää järjestystä. Tarvittaessa taluttaa huoneeseen. Ja mies näiden mahtavien saunien takana, Jyrki Wikström ylhäällä tuolla. Jyrki hyötyy paikkakunnalla. Täällä saadaan tuoreempaa tavaraa tässä seuraavaksi. Ja tämä on tuota meidän niin sanottu paluulevyltä lauluja Suomesta. Ei ollut suolasta kuin Suomesta. Okei. Okay. Tämä on nimeltään pitkän kaavan mukaan. Katsotaan.
No niin, se on nyt viimeisen valssin vuoro, tai mikä valssi on, mutta otetaan vielä yksi biisi. Kiitoksia teille erittäin paljon, kun saavuitte paikan päälle, ja täällähän meno vaan yltyy. Sen jälkeen me legendaarinen Zero Nine, niin kuin Kuusamossa sanotaan, Soron No. Soitamme tähän loppuun kappaleen nimeltään Alavilla mailla. Kiitos teille. Ei edes tule sitä.
Joo, kiitos teille. Kaiken tuo äskeisen jälkeen. Täytyy sanoa, että se kotona meni vielä. Tuossa just, no, se meni. Tortelaisen Ahtin kanssa puhuttiin tästä virityksestä. Mulla on tämmönen busuki ja mä soitin eilen illalla kitaralla tän keikalla tän biisin. Ja se menee vähän toisella biisin se riffi siinä. Ja se meni oikein ensinnäkin silloin. Ja nää kielet on vähän toisella biisin tässä. Mutta mä oon niin vanha ihminen, niin annetaan se nyt anteeksi. Ei se haisu ottamassa. Niin ainakin saitte siitä varmuuden, että ei tuu taustanauhalla tämä homma. Mutta niinhän nämä menee nämäkin kyllä. Taustanauhalta meni toppilas. Okei, okay, meillä on tässä kyllä kaksi laulua vetästä tätä polkkaa tähän nyt vielä loppuun. Ja nopeimmalla temmalla, meidän nopeilla kaudelta on nää. Tää on meidän näkemys rakkauslaulusta parisille kappaleille. Ja seuraava tässä on suomalainen mies ja virolainen nainen. Ja mies sitten halusi tämän naisihmisen emännäksi maatalonsa Suomeen, mutta ei se sitten tullut kuitenkaan. Ja sitten hän teki tuollaisen jonkun sorttisen lopullisen ratkaisun, tämä kaveri sitten. Tämä perustuu. Tosi tapahtumia tämäkin. Tänne vetään Riaton rakkaus. Tähän loppuu nyt semmoinen viikonloppu ja sunnuntaita kohti ollaan menossa, niin vääjäämättön kysymys hiipii mieleen. Jeesus sovitti synnit, mutta kuka ne sävelsi? Tässä tapauksessa kuusamolainen Janne Sova. Tämän laulun myötä toivottavalle erittäin hauskaa ilojatkoa teille ja sen jälkeen nasahtaa Sironainen suunnalta. Me hävitään tästä jaloista pois ja te pysytte siellä. Jaloihin viinoihin.
Elä, hei. No ei, piti se nyt. Oho. Seppo, kyllä. Okei. Okay. Alright, are you ready? Steady. Go. No, I'm Danny. Are you ready? No, I'm not. Yeah.